Että me ollaan mukana tässä uudessa tuntemattomassa sotilassa. Niin pystytte kertoa, minkälainen kokemus se on ollut? Oletteko te kuvannut jo teidän kaikki kohtaukset? Mulla on vielä pari jäljellä, mutta siis aivan uskomaton kokemus. Ja pakko sanoa, että tuli sekin tietynlaisena yllärinä, että siihen pääsi mukaan. Ja ei mennyt kauhean pitkään niin miettiessä, että lähteekö mukaan vai ei. Et siis ihan uskomatonta, että päässyt niin tollaisiin kenkiinkin salkkareiden lisäksi. Joo, mulla oli vähän pienempi rooli, mutta se aika mitä mä olin siellä, niin se oli kyllä, se oli aika siistiä. Ja kyllä niin kun, mä toivon, että mun intti voisi suorittaa niin kuin tossa samassa. Fingers crossed. Eikö siellä kuvauksissa ilmeisesti asuttiin vähän niin kuin teltoissa ja mitä kaikkea? Siellä oltiin aika metodilla, joo. Kyllä. Siellä metässä rämmittiin ja nukuttiin ja näin. Ja mikä mun mielestä oli niinku silleen siistiä, että se oli tavallaan se koko paketti oli, niinku, että sen pääsi siihen niinku fiilikseen mukaan silloin oikeasti tosi hyvin. Että se olisi ollut eri asia, että jos olisi jossain hotellissa tai hotelliin menty kuvausten jälkeen, niin olisi sitten puuttunut jollain tavalla ehkä se meininki, mikä tavallaan ehkä herättää tollaisen elokuvan sitten henkiin. Ihan semmoinen niinku yhteisöllisyys tuli siinä mun mielestä niinku paremmin, että niinku oltiin niissä joukkueteltoissa, niin oli parempi meininki. Joo. Kuinka erilaista tuollaisen elokuvan tekeminen on kuin tämä sarja? No yhdessä kohtauksessa kestää aika paljon pidempään. Joo, kyllä se on niinku yö ja päivä siis sinänsä, että siellä hinkataan ja niinku ihan niinku oikeasti aikaa käytettävissä paljon enemmän tietenkin tämmöisen leffan tekemiseen kuin päivittäissarjan. Tosi erilaista ihan kaikin puolin, mutta siksi just mun mielestä kiva päästä niinku sitäkin koittamaan, että tosi vaihtelu virkistää.